jutussa. Ja tää tapahtui tässä, olisiko ollut pari tuntia sitten, tunti sitten jotain sinne päin. Eli me oltiin mun kavereiden kanssa tuolla kylällä, kaupoilla ja kaikkea tällaista. Sitten me oltiin meidän tuolla koulun pihalla. Ja me sitten oltiin jonkun aikaa ja lähdettiin sitten pois siellä. Ja sitten kun me oltiin kaupan edessä, niin sieltä tulee sieltä kaupasta sellainen nainen, jossa oli sellainen tyttö, joka poltti tupakkaa siinä vieressä. Mä en nyt mainitsi tässä mitään nimiä. Niin sitten se nainen kysyy multa ja mun kahdelta kaverilta, että kuka teistä on. Mä nyt keksin tähän joku nimen. No vaikka Helena. Silleen kuka teistä on Helena. Sitten mä olin silleen, että minä olen. Ja sitten se oli silleen, että no voitko sä tulla tohon vähän sivumpaan? No mä sitten menin ja mä ihmettelin, että mitä tässä nyt tapahtuu. Sitten se kysyi multa, että tiedätkö sä, että kenen äiti mä oon? Mä vastasin sille, että en, vaikka mä oikeasti tiesin, kenen äiti se on. Sitten se sanoo, mä kysyn tähänkin jonkun nimen. Se sanoo, että no mä oon Pekan äiti. Ja siis se Pekka on niin mun ikäinen, että se kiusaa mua. Sitten se sanoo mulle, että niin tuo Pekka kertoo, että sä olet haukkunut mua huonoksi. Sitten mä olin silleen, että mä en kyllä muista tollasta, että mä en oo kyllä haukkunut sua miksikään huonoksi. Sitten se sanoo mulle, että jos vielä jatkuu tollainen huorittelu, niin mä tuun teille. Oikeesti. Sitten ei voi uhkailla ketään, ja mut tuli sitä hirveän paha mieli. Sitten se tyttö sanoi siinä vieressä, että nyt loppuu tollainen paskan puhuminen. Ja sitten mut tuli oikeesti siitä ihan järkyttävän paha mieli. Ja se nainen haisti ihan tupakalta. Se oli ihan kauhea, se oli huusi mulle. Sitten mulle tuli, ja se haisi myös viinalta. Ja se oikeesti, mut tuli siitä ihan kauhean paha mieli ja muutenkin. Kellä nyt toisesta voisi tulla hyvä mieli. Joten siinä oli nyt tää storytime. Ja tää oli myös eka video, joten toivottavasti tykkäsitte. Joo.